Björkqvist, Kouvolassa toinen viikko menossa joukkueen kanssa. Miten on lähtenyt käynti? No tosi hyvin. Mukava joukkue. Hyvät jäät ollut, hyvät salitreenit ja kaikin puolin positiivinen fiilis tähän asti ollut. Minkälainen fiilis sulla on Kouvolasta nyt, kun olet pienen purasun siitä saanut? No aivan loistava ainakin tämmöiselle ammattikiekkoilijalle. Hyvät lounaspaikat ja muutenkin totta kai nyt ollaan treenattu aika paljon, niin ei hirveästi ole vielä ehtinyt sitä vapaa-aikaa viettää. Mutta tähän asti ainakin sääkin on vielä ollut ihan mukava, niin on ollut oikein mukava olla täällä. Onko joku asia tullut yllätyksenä? No ei varmaan se, että tuossa oli pesispeli oli ennen meidän viime harkkapeli, niin se oli siistiä nähdä, että oli paljon väkeä pesistadionilla ja varmasti semmoinen urheilukaupunki kuitenkin on kyseessä, niin se on aina positiivinen juttu. Mikä on tähän mennessä ollut parasta? Joukkueessa tai treeneissä tai Kouvolassa tai ylipäänsä siitä, että sun tie johti tänne? No varmaan tuo joukkueen ilmapiiri. Se on vähän tommonen klisee, mutta se on oikeasti ollut tosi mukava ja tosi kiva olla tuolla kopissa ja puhua suomea ja totta kai siellä on paljon ruotsinkielisiä ja englantikin puhutaan paljon, niin vähän kansainvälisempi suomalainen joukkue, mutta kuitenkin se on ollut taas kiva päästä takaisin suomalaiseen joukkueeseen. Ootko kuinka paljon päässyt puhumaan ruotsia? No kyllä, siinä totta kai aina välillä, mutta kuitenkin se on sekin, että kun joukkueessa niin englanti on tällä hetkellä se kieli, millä puhutaan tuolla jäällä, niin varmasti se englanti on ollut se päällimmäinen niin ulkopuolinen kieli, mitä on sitten tullut puhuttu. Onko se sulle myös etu, että kolme kieltä sujuu luonnostaan aika hyvin? No en mä usko päinvastoin, että se on vaan, sitten joutuu kaikkiakaan ajattelemaan, ei vaiskaan. Ihan tosi mukava sillä just pystyy, varmasti tää tulee jossain vaiheessa, tulee jotain jonkinlaisia rooleja tai siis assignmentteja sen puolesta, just kun pitää olla tulkkina tässä näin, niin sekin on ihan mukava. No hei, perjantaina peli, harkkapeli Preseason matsi HIFK:ää vastaan, niin minkälaisia odotuksia siitä? No totta kai, kauden tärkeä peli tähän asti, kun toinen peli on, niin se aina seuraava peli on tässä vaiheessa, mutta aina se tärkeä, että näkee, että missä mennään. Ja totta kai Espoossa, kun kotosin, niin se naapurusto, kyläjoukkue, IFK on aina ollut se, ketä vastaan on tehnyt mieli pelata, ja nyt varsinkin tälläkin meillä on hyvä pöhinä päällä ja hyvä peli takana, niin kun tulee IFK kylään, niin kysyttää. Miten itse valmistaudut otteluihin ottelupäivänä? Löytyykö jotain maneereita tai pitääkö saada tietty määrä vaikka kahvia tai jotain muuta? Löytyykö tämmöisiä erikoisia valmistautumisrutiineja? No ei oikeastaan, jos jotain, niin sitten poro pitää saada. Mutta ei mulla kyllä niin ainakaan vielä, että katsotaan, jos tästä kaupungilta löytyy joku paikka, mihin pitää mennä hakemaan kahvia tässä. Jos pitää vähän kokeilla, että mistä kahvista niin saa pelihintoa, niin sitten ehkä se tulee siltä tavaksi. Selvä. Ja lopuksi, minkälaisia tavoitteita sulta löytyy henkilökohtaisesti nyt lokakuussa alkavaan runkosarjaan tai koko kaudelle? No en ole kyllä. Varmaan henkilökohtaisesti kuitenkin sen tyyli pelaa, että silloin kun joukkue pärjää. Sekin taas tämmöinen klisee vastaus, mutta kuitenkin se on tällä hetkellä se on niinku siistiä päästä semmoiseen joukkueeseen, joka toivottavasti pystytään haastamaan kenet tahansa. Ja siinä mielessä, että kun itse pystyy auttamaan joukkuetta ja joukkue pärjää, niin silloin yleensä mäkin näytän hyvältä, että se on varmaan se ykkösjuttu tällä hetkellä. Ei muuta kuin kovasti tsemppiä perjantain matsiin ja sut nähdään toivottavasti jäällä perjantaina. Kiitos paljon.